Moi. Mun piti tavata Inka täällä. Ei pitänyt. Ei vai? Miksi mun piti sitten tulla tänne? Mulla on sulle vähän asiaa. No kerro. Mä oon ihan hirveän ihastunut suhun. Jasso. Enkä mä oikein tiedä, että mitä mun pitäisi sille asialle tehdä. Tää ei varmaan kauhean hyvä idea. Oi mun lemppariveli. No mitäs sulla on tapahtunut? Ilari suuteli mua. Oho! Mitä lemmenporkkanoita sillä on tekee syöttänyt? No ei mitään, mä olin vaan oma itteni. Tää no, mitä mä ihan pikkasen avustin kohtaloon. No mitä Inka tykkää tästä? Se ei tiedä vielä. Eli se ei voi loukkaantua. No niinpä. Tietohan vaan tunnetusti lisää tuskaa. Aivan. No ei aivan. Mutta jos Ilari on kerran valinnut sut, niin mikäs siinä? Lopeta! Oi! Mikä sulla on? Pitäisikö mun soittaa sille? No sekoot kuitenkin sanoissa, sä pilaat koko jutun. Entäs mä laitan tekstiviesti? No hei, Venä on nyt pari päivää. Miksi? Jos sä rupeat vonkaan, niin se luulee, että sä oot epätoivoinen. Rihan mä oonkin. No mutta älä näytä sitä silleen. No mikä on sit hyvä määrä odottaa? 1 päivä? 2 päivää, viikko, 2 viikkoa! Mä en kestää! No käy heittää rundit on kortteli ympäri, niin mä otan aikaa. Itse asiassa mä tarttisin ehkä uudet takin. Tai kengät. Eli et mitään. Mä lähden ostoksille kaupunkiin, tuut sä mukaan? No en todellakaan. Moido. Moi. No, mihin se aamu lähti? Ei kuulu sulle. No eihän se mulle kuulu, mutta kyllä se näkyy. Onko se voittanut lotossa? No tavallaan. Vai kun täällä on siisti! Voinko mä vielä tehdä jotain? Voi tyttökulta, kertoisit nyt mikä sulla on. Täällä Hetkinen. Sulle, Kentsu. Kun ei olekaan nyt Inka koton, että voisinko välittää jotain viestiä? Joo. Hei. Keski sanoi, että
on sinun puolellasi tässä jossain aamujutus. Kuka sulle on kertonut ja mitä? No ei kukaan, mutta on mullakin silmät päässä. Miten niin? No sä itket ja aamua, kun Hango keksi. Mä näin, kun ne suuteli. Ai, Aamu ja Ilari. Milloin? Sä et sit puutu tähän. Jos sano mulle. Moi. Moi. Onks jotain tapahtunut? Miten niin? Näytät vaan niin iloiselta. No, ei mitään erityistä. Hei, mulla on yksi kaakao. Mitään ei ole tapahtunut. Mitenköhän tästä pitää jauhaa? Sori, et kysyin. Eikö ihminen saa olla hyvällä tuulella ilman mitään syytä? Musta tuntuu, että meidän pitää puhua yhdestä jutusta. Joo. Mistä? No? Inka, tulisit Seasa? Mä? Minkä takia? Ei mene kuin minuutti. Tule nyt. Onks mitään järkeä mennä kertoa aamulla? Mä sanoin jo, että älä puutu tähän. No mut kuuntele. Se on pettänyt mut ja nyt se valehtelee mulle päin naamaa. Mä en halua missään tekemisissä noin kaksinaamaisen ihmisen kanssa. Oot sä yhtä ajatellut, mitä sit tapahtuu, kun sä menet syyttelee aamulla? Meidän ystävyys on lopullisesti ohi ja se on hyvä se. Ja sä menetät pelin. Aamu vaan sanoi, että sori, minkä mä sille mahaan, että Ilari valitsi mut. Ei Ilari ole sitä valinnut. Aamu on itse tyrkyttänyt itteensä sille. Muun selän takana. No, todista. En mä sitä millään voi todistaa. Mitä mä sit teen? Sä teet niin kuin aamunkin tekee. Sä pelaat. No mikäs teillä on väliaikatilanne Ilarin kanssa? Ei mikään. Ja jos sä oot oikeasti kiinnostunut siitä kundista, niin näytät sen sille. Ilari pitää mua pelkkänä kaverina. No sen asian voi korjata helposti. No miten muka? Me käytetään aamun keinoja. Kissamaisia liikkeitä ja paljasta pintaa ja se on siinä. Ahaa. No eikö se KP sua siihen kouluttanut? Oli kamerat ja kaikki. Älä vitti muistuttaa. No ei sitten. Mä haluan, että Ilari tykkää musta sellaisena kuin mä oon. Just. No jos sä Rannan ruikuttaa ja haluat neuvoja, niin soittelet mulle. Mä tiedän, mistä kundit tykkää. Soi, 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 soi. Oot sä ihan seonnut? Lopeta nyt toi. Soi. Jos mä keskityn tarpeeksi, niin sit se soittaa. Aika lapsellista aika uskoa. No kyllä mä tiedän, että se soittaa muutenkin ihan kohta. Mitä sä sit hermoilet? Kun sen olisi pitänyt jo soittaa. Soittaa kun soittaa, et sä nyt koko päivää voi penata. En niin. Mä soitan sille. Hei, älä soita, kun jos Mimmi on liian innokas, niin sitä miestä alkaa vaan hirvittää. Ai, sinä mieskö Mimmeistä jotain tiedät vai? Mittavan ihmissuhdekokemuksessa perusteella. Älä sit usko. En mä voi koko päivää vaan venätä. Moi. Aamu tässä. Ei mitään ihmeellistä. Ajattelin, että haluaisitte lähteä vaikka lounaalle tänään? Joo. Okei. Kiva. No, nähdään siellä. Moi.
Moi. Sä oot ajoissa. Joo, mä halusin vähän järjestellä ajatuksiani. Ai jaa. No mitäs sä oot ajatellut? Mä toin sulle yhden jutun. Sä voisit jakaa nää sun koulussa. Joo. Totta kai. Moi. Sori, että me ollaan myöhässä. Ei mitään. Mä tässä kerkesin antaa aamulla yhden tehtävän. Eli tämän päivän kokoontumisen aiheena on sitten uusien jäsenten värvääminen. Jokainen teistä voisi pyytää muutaman kaverin mukaan ryhmään. Mitä enemmän meitä on, niin sitä enemmän me saadaan aikaan. Kaikki vois lähettää sähköpostia tutuilleen. Hei, eiks tietokoneet kuluta ihan hirveästi energiaa? Mun mielestä olisi paljon parempi, että me silti käytettäisiin näitä flyereita. Paperiteollisuus vasta metsiä tuhookin. Me käytetään uusia paperia. Mutta sähköposti olisi paljon henkilökohtaisempi juttu. Jengi joutuisi miettimään asioita ja ottaa kantaa. Toi on ihan totta. Isopandat kuolee sukupuuttoon, kun bambumetsiä hakataan. Ja sit ne tarjoaa jotain kloonausta asian korjaamiseksi. Mutta onhan se kuitenkin yksi keino. Missä ne sit elää, jos niiden elinympäristö tuhotaan? Eläintarhassa vai museossa? Silti kloonauksella voi pelastaa uhanalaisia eläimiä. Mulla on yksi tapaaminen, mutta jatkakaa te vaan. Keinotekosta. Ei 1 tai 2 eläimen kloonaus auta mitään. Jos kanta on liian pieni, niin geenipohja ei riitä lajin säilymiseen. Eikä siitä kloonauksesta ole mitään apua. Ne alkaisi saamaan epämuodostuneet poikasia tai jotain. Et ei se sille laji pelastaisi. Itse sä selität hyvin. Luonnon monimuotoisuutta pitää suojella. Olen silti kyllä Hannele kanssa samaa mieltä, että kloonauksella pystyy pelastamaan uhanalaisia lajeja. Vaikka on sunkin jutussa ihan pointtia. Mun mielestä meidän pitäisi jutella. Niistä flyereista vai? Ei. Ei kun meistä. Joku toinen kerta tehdään jakaa. Eikö me voitais vaikka nähdä illalla? Tänään nyt oikein käy. Mulla on yksi sovittu tapaaminen. Ilari. Moi. Joo, mä oon jo matkalla. Niin, et tiedoks vaan. Ihan hyvin pärjäsi ilman sun neuvojakin. No miksi sit oot täällä, etkä Ilari luon? No, en mä halua kiirehtiä liikaa. Aivan. Kyllä sä oot taas tosi kannustava. Mä oon vaan realisti. Jos mä haluan jotain, niin mä otan sen. Just joo. No esimerkiksi huomenna. Mä pidän tuparit enkä kysy Danilta yhtään mitään. Ketä sä aiot kutsua? En mä tiedä vielä. Sut ainakin. Kiitti. Mitä Ilari? Mitä siitä? Tulisiko se? Mä luulen, että sä inhoat sitä. Älä sä siitä huolehdi. Pyydät kundin vaan bileisiin. Oi. Moi. Vaan sä olit oikeassa. Mun ei olisi pitänyt ikin soittaa sille Ilarille. Tekis soharit. Pahempaa. Ilari oli kutsunut sinne paikalle jotain sen aktivistikavereita. Sitten ne piti sellaisen kokouksen siinä. Se varmaan vaan käsitit väärin. Eikö sen alun perinenkään tarkoitus ei ollut kutsua sua treffeille? Tai sitten siinä on tosi outo käsitys treffeistä. Eikö se heittää mulle sellaisen vinonpino flyereita ja sitten se paasaa Inkakaan tunnin jostain pandojen kloonauksesta. Eli se on kiinnostunut joko pandoista tai Inkasta. Ääliä yritin vielä suudella sitä.
Mä soitin Ilarille. No? Se tulee. Tosin mä en kertonut, että kyse on sun tupareista. Sitten vaan saada se aamu paikalle. Jos mä pyydän Teemun DJ:ksi, aamu tulee ihan salettiin. Mikä? No mitä luulit sä, että mä pidän ne bileet vaan sua ja Ilaria varten? Mut eihän tää auta mua yhtään. No totta kai auttaa. Luotat muuhun. Nyt kerrot, mitä sulla on mielessä. No. Aamultahan yleensä karkaa mopo käsistä, kun se käyttää alkoholia. Niin. Ja mä vähän veikkaan, että meidän maailmanparantaja yhtään dikkaa semmosesta holtittomuudesta. Sä annat aamulle, mitä se haluu. Ja pian meidän pikku kännikala ei kiinnosta Ilaria pätkän vertaa. Tuntuu vaan aika kierrolta. Ihaks yhtä kierrot kuin aamunuolemassa Ilaria sun selän takana. Miten musta tuntuu, että sulle taitaa olla jotain muitakin syitä haluta känninen aamu sun kämppääs? No mä voin tietysti lohduttaa sitä, jos sä viet Ilaria. Nyt ei mitään muuta. Mä vannon. Laitte DJ:ksi. Niin. Milloin susta on tullut Kentsun kuriiri? No se ajatteli, että et sä kuitenkaan suostuisi, jos se itse pyytäisi. No mikä on kyllä ihan totta. Mut miksi se kutsuu muut jonnekin sen tupareihin? Ehkä se pitää sua hyvänä DJ:nä. Joo. Nohan se kuuluu sua geelissä. Mites toi aamu? Tuleekohan se? Turha luulo. Se kipeä. Mä en ikinä kuullut sun kieltäytymään mistään bileistä. Mä en Ojalan tupareihin tulisi, vaikka mulle maksettais. Oikeastaan ihan hyvä, että aamu ei tuu. Voidaan unohtaa sen olaamissuunnitelma. Niin, että sä vaan meet ja isket Ilari. Niin. No miksi sä oot tehnyt sitä aikaisemmin? No, me ollaan nähty aina silleen, että sillä on ollut mukana niitä aktivistiporukoita. Bileet olisi ihan eri asia. No mä vähän epäilen. Kato, aamun nolaamisessa olisi ollut just se pointti, että sä pääset oikeisiin asemiin. No, sanoit sä aamulla, että Ilarikin on tulossa. En tietenkään. No mikset? No sehän epäilisi heti, että mulla on jotain taka-ajatuksia. Kelaa nyt, Ilari sun bileissä. Mikäs sulla on hätänä? Ei mikään. Paitsi, että kaikki on menossa Kenopää Ojalan tupareihin, eli mulla ei ole tänään mitään tekemistä. Hei hei. Terve. Ottaisin yhden koti-illan. Ja siis ainakin suklaata. Ja sipsejä ja kokista ja joku hyvä komedia. Terve Laura. Sano, että sulla on mulle hyviä uutisia. Voi hittoa. Mä oon kuule jopa kysynyt Salinin Maaritilta ja se oikein nautti, kun sai kieltäytyä. Kuka aamu? Täällä. Kiitti vinkistä. Moi. Siis sä oot aamu. Joo. Kuulin just, että sä oot loistavan hyvä lapsenvahti. Pitääkö paikkaansa? Velimies, nyt relaa, täällä on bileet. Mä huomaan. Ei kitti, en mä juo. Ai niin joo. No, koska se sun luontoystävästä tulee? En mä tiedä. Pian varmaan. Mä muistat sit hymyillä. Tarjoat sille boolia, oot hassu. Osaat sä olla hauska. Ja sit puhut jostain muusta kuin rääkätystä kaneesta. Niin kuin mistä? No ihan sama. Kai silläkin jätkällä on duunia vapaa-aika just erikseen. No joo. Moi. Moi.
No niin. Mene. En mä voi. Vois luulla, että ne on aikuisten bileet. Teininä menikin kaikki aika kaljan ja vahtaamisen. Tai sitten vaan kiskas ne ykkösellä huiviin. Pitäisikö tästä nyt sitten päätellä, että mulla on vähän vanhoja? Moi. Moi. Täällä on kivasti väkeä jo. Joo. Onko joku vielä? Ei kun musa vaan puuttu. Aha, kato, Silarikin on täällä. Jep. Moi. Et ikinä arvaa, kuka täällä Kentsun bileissä on. No, mikä unohtuu? Sori, mutta mä en voikaan katsoa Nikoa. Mikset? No, mulla tuli sellainen meno, mitä mä en voi millään peruuttaa. No, mutta ethän sä nyt voi tehdä näin. Mulla on tärkeä työpalaveri. Miten musta tuntuu, että tuo sun menos on pikkusen vähemmän tärkeä? No mä oon tosi pahoillani. Sun täytti Jenni käsis. Anteeksi. Pakko mennä, moido. Hei, tuus nyt takaisin. Mitäs täällä hurisee? Mitäs tässä? Hei, luetko tämän päivän Hesarista sen turkisliikkeen lopettamisilmoituksen? En. Painostus ilmeisesti kannatti. Mä en just nyt haluaisi ajatella ensimmäistäkään kaniaa. No, mitä sä sit haluaisit ajatella? Varmaan sänkyä. Omani siis. Huomenna aika raskas päivä. Täytyy tästä lähteä. Moido. Moi! Säkin tulit. Joo. Tai siis jos sopii. Totta kai. Terveellä vaan. Oot sä lähdössä? Ennen. Mä tässä just ajattelin, että missähän sä oot. Maistuuhan se sullekin. Aamu! Maistuisiko booli?